Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille ja tervetuloa mukaan seuraamaan perinteistä keilailun Ballmaster-turnausta, joka muuten tämä Tallinn keilahalli täyttää tänä vuonna 50 vuotta, eli perinteisestä paikasta on tosiaankin kyse. Koko viikko on hyvä tasoista keilausta täällä nähty, vai mitä sanoo asiantuntija Pasi Uotila? No kyllä, Ballmaster-turnaus on aina kilpailu, jossa on todella kova taso, ja tänäkin vuonna ruotsalaisia tuli kymmenittäin, jonka lisäksi tuli Tsekin ja Ranskan maajoukkueet ja Suomen parhaimmisto, niin se takaa kyllä aina laadukkaan turnauksen. No nyt me päästään tämän turnauksen huipennukseen, välierät ja finaali edessä, mitä odotat niiltä? No ne on yksittäisiä sarjoja, jolloin se enemmän korostuu se pelaajan yläpää. Totta kai myös säkäkin vaikuttaa vähän, kun on vaan 10 ruutua, mutta kaikki 4 pelaajaa, jotka meillä on mukana, niin on kyllä osoittanut jo aikaisemmin olevansa kovia pelureita, että voi tulla vaikka kuinka isoja sarjoja. No sano sinä, ketä nämä 4, ketä nyt tässä on, niin kenet sinä nostasit sieltä ennakkosuosikiksi? No tietysti Jesper Svenssonhan on jo voittanut ja niittänyt mainetta maailmalla, mutta Santtu Tahvanainen todella hyvin pelasi PBS, valittiin vuoden tulokkaaksi. Sitten on Nikola Pongoliini, viimekertainen voittaja. Ja Kim Bolleby voitti viime viikolla AIK-turnauksen, että eiköhän kaikki 4 ole niin kuin valmiita voittamaan tänäänkin. Minkälaisia sarjoja sä itse odotat tänään näkeväsi? No se vähän vaikuttaa toi radanhoito aina, koska noi TV-lamput kuivattaa rataa vähän eri tavalla, mitä ne on ollut just hoidon jälkeen sitten aikaisemmin. Et se voi tuoda jotain haasteita, mutta pelaajillahan on se kohtuullinen kuitenkin useamman minuutin harjoitusheitot. Niin sanotaan, että 2-30 varmaan pitää per sarja heittää, että voittaa vastustajan. Mites suuri todennäköisyys on sillä, että suomalainen voi voittaa tänään? Jos niitä on 4 pelaajaa ja ne on suurin piirtein yhtä hyviä, niin eikö se ole 25%? Se oli hyvin laskettu, tuon matikan mäkin osaan. Ei muuta kuin nyt sitten jännätään, että miten käy tässä loppukilpailussa. Tervetuloa vielä mukaan. Tervetuloa minunkin puolestani tänne Tallinn keilahalliin. 53. Ballmaster Open keilaturnaus on siis huipennusta vaille. Ja tässä näette sitten nuo välieräparit. Suomalainen Santtu Tahvanainen kohtaa ruotsalaisen Jesper Svenssonin. Ja sitten Ruotsista Kim Bolleby kohtaa sitten hallitsevan Ballmaster-voittajan viime tammikuulta Nikola Pongoliinin. Tasaiset, täysin ennalta merkkaamattomat parit. Niin tasaista heillä tuo peli on ollut. Ja tässä sitten rataolosuhde, johon Pasilla on hyvä näkemys. No joo, itsekin osallistuin tänä vuonna. Toki en ollut kauhean optimistinen, että pärjäisin. Ajattelin heittää vain yhden kerran, mutta selvisi jopa finaaliin. Mutta se, että mitä olosuhteista on sanottava, niin tämä on hyvin tyypillinen Ballmaster ratahoito-ohjelma. Hieman yli 40 jalkaa öljyä runsaasti yleensäkin tuossa radalla. Ja niin kuin tuossa alemmassa grafiikassa näkyy, niin se on epäsymmetrinen, että siinä pyritään just sitä oikean vasemman käden, kun toiselta puolelta, eli oikealta puolelta heitetään paljon enemmän, niin vähän tasottamaan. Ja aika hyvin mä sanoisin, että se onnistui tänä vuonna, koska round robinissa oli 9 oikeakätistä ja 7 vasenkätistä, ja hallihan on tunnettu, että tämä on ehkä vähän vasemmalle kädelle parempi, niin kaikki on mennyt mun mielestä hyvin. Ja tässä valmistautuvat sitten ensimmäisen välierän kilpailijat vasemmalla puolella. 26-vuotias ylöjärveläinen Santtu Tahvanainen edustaa nykyisin lahtelaista B-seuraa. Valittiin viime vuonna Yhdysvaltain BBA-turnauksen vuoden tulokkaaksi. Aikamoinen meritti. Hänellä siis Suomen mestaruushopeamistailisti parin vuoden takaa ja kuuluu meidän ykkösheittäjimme. Ja tässä Jesper Svensson, mies, joka on kertaalleen voittanut tämän turnauksen 2013, voitti muuten Pasi Uotilan silloin. Ja hän on kaikkien aikojen nuorin Ballmaster-voittaja. Oli silloin vasta 17-vuotias. Ja näitä pelaajia yhdistää se asia, että molemmat ovat valittu siis tällaiseksi vuoden tulokkaaksi Yhdysvalloissa. Toki Jesper Svensson 2015 ja sitten Santtu Tahvanainen 22. Ja sen jälkeen on kyllä Jesperille, eikö niitä ole yli 10 PBA-titteliä tainnut tulla? Kyllä. Maailman mestari parin vuoden takaa, mutta aivan aloittaa hienosti. Joo, aivan mahtavaa, ja pallo luki just niin kuin kuuluukin. Hyvin pyöreä tuo loppu ja teho, ja tietysti kaksi kätisillä on, niin tuommoisen heiton just tähän halliin kannattaa heittää aina. Toki suurin piirtein kaikissa halleissa tosta kohdasta lähtee, mutta palloliike oli hyvä. Avaus oli erinomainen. Santtu Tahvanaisella on tuo henkilökohtainen keskiarvo tämän kauden peleissä pikkusen alle 220. Kutakuinkin reilut 500 sarjaa hänellä on kaiken kaikkiaan takana.
Ja tässä sitten göteborilainen Bergamon seuraa edustava Jesper Svensson, hän on muuten Osku Palermaan seurakaveri. Mutta... No sekin oli tuttua Jesperiä. Toi taitaa olla joku uretaanipallo. Mä en nyt tunnista, kun se on tuonne punaisen värinen, mutta veikkaisin ihan pallon liikkeestä, sen on oltava. Ja sehän on se Jepen suosikkipallot, nuo uretaanit ja tuttu tuloskin, täydellinen kaato. Jesper Svensson on lempinimeltään Iceman. Hyvin sellainen jäyhän oloinen kaveri kaiken kaikkiaan. Ei paljon riehu tuolla radalla eikä juurikaan tuulettele. Mutta esimerkiksi kesän EM-kisoissa, kun oli sitten ne loppujuhlallisuudet, jutteli hänen kanssa paljon, että on kuitenkin siis ihan avoimin mielin. Tossa vaan nyt ei hötkyile tosiaan turhaan. Ja tyypilliseen tapaan, niin kuin kuuluukin tällaisessa kilpailussa, se aloitetaan niin, että heitetään aina kaksi heittoa peräkanaa. Toki alussa. Niin, se aloittaa heittää vain yhden jo. Ja nyt oli tuonne pikkasen vajaa, olisi voinut jotain jäädä, mutta niin kuin se vanha viisaus, niin yleensä taskusta lähtee paremmin kuin taskun vierestä. Niin ei voida sanoa, että oli onnekas kaato kuitenkaan. Ja 10% siirry johtoon. Tässä heittävä Santtu Tahvanainen heittää nyt todella vajaan osuman. Joo, se karkas. Ja tässä on vähän niin kuin just tämä jännä juttu, että tämmöisellä pitemmällä hoidolla niin tuntuu, että olisiko sitten monissa halleissa, tai lähes kaikissa on sitten topografia tuolla lopussa, niin se menee sitten vielä normaalia enemmän vajaaksi, mikä tässä tapauksessa oli hyvä, niin ei jäänyt sitä 10 kaveriksi, ja tuon pitäisi olla kyllä ihan rutiinipaikka, mutta meni pieleen joo. No round robin erät, jotka pelattiin 8 pelaajan voimin, niitä pelattiin 2. Kahdessa erässä Santtu Tahvanainen voitti tuon B-erän ja siinä Nikola Bongolini oli toinen. Ja sitten tuossa A-erässä Kim Bolleby oli ykkönen ja tässä kohta heittävä Jesper Svensson oli kakkonen. Ja sitten näiden erien ykkönen kohtaa toisen erän kakkosen ja sitten toisin päin. Ja nehän oli molemmat lohkot oli jännät, kun katseltiin ennen tätä TV-finaalia, että molemmissa oli 3 pelaajaa, jotka eteni siihen viimeiselle ottelukierrokselle, oli sauma ja ihan viimeisiin ruutuihin asti oli lähes jännitystä. No se oli taas sen ensimmäisen ruudun kaltainen, ehkä vähän suorempi linja, mutta niin syvällä taskua kuin voi olla, että vain epäreiluus jättäisi tuosta jotain pystyyn. Komeasti ykkös-kolmos taskuun. Tosiaan kaiken kaikkiaan tuossa niin sanotussa round robin vaiheessa suomalaisia oli peräti 8 pelaajaa, joista vain sitten yksi selvisi tänne jatkoon. Että siinä mielessä suomalaisilla oli tuo round robin kierros pikkasen vaisu, olisi sinne voinut sen lisäksi ehkä toinenkin ja se nousta. Yhden meidän pari vuoden takaisin mestari Valarannan hyytyminen siitä kärkipaikalta, se oli yllättävä, mutta semmoistahan sattuu. Ja taas hieno. Tuossa just nähtiin, kun nelonen vei ton seiskan aika lailla kivasti tuosta, että Jepen, niin kuin Jesperiä kutsutaan, niin reaktio oli taas todella hyvä. Santtu Tahvanainen oli rahtuisen parempi Svenssonia tuossa round robin vaiheessa heitti nuo sarjat 233 pisteen sarjakeskiarvolla, kun Svensson jäi 230. Sillä nyt ei suurta väliä ole, mutta sen Rahtusen verran oli siinä vaiheessa parempia tuloksia. Niin, ja Jesperillä oli se muutama sarja siinä puolessa välissä. Tuli just semmoista vähän yli 200. Et näytti, että pääseekö edes mukaan, mutta yllättäen kampe sitten sen mukaan. Mutta nyt on vakuuttavaa työtä Jesper Svenssonilla. Mutta nyt sivalsi sen verran, että seiska jäi pystyyn. No joo, nyt siis toki heitto oli hyvä. Jäi vaan se kiertävä kymppi, että... Niin pienistä marginaaleista puhutaan, että mun mielestä pikkasen huonoa tuuria. Ymmärrän, miksi se jää, mutta ei heitossa ollut juurikaan mitään vikaa. Neloskeila siitä sukelsi tuon seiskan niin, edestä. Kiertää sieltä, joo. Tarkka keskittyminen Svenssonilla tähän, niin kuin hän normaalistikin tekee. Muovipallolla heittää kuhta kukin kohtuun. Minkälaiset noin vauhtiradat on tossa, kun tosiaan aamulla, kun on tää
tosi matalapaineinen sää ollut, niin se ilman kosteus laskeutui tuonne radoille ja ne oli aika tökkäävät noi vauhdit. Niin. Ja kun tässä monesti mä muistan vielä, kun siinä on semmoinen matto tuossa ratojen takana nyt. Missä Tahvanainen juuri seisoo. Se tuo semmoista kitkaa, niin joillain pelaajilla on ollut tossa vielä ekstra vaikeuksia sen takia, että ei ole tahtonut saada kenkää luisumaan just optimaalisella tavalla. Se matto kato tuo semmoista hionta sähköä siinä. No joo. Hyvältä näytti kuitenkin, katsoin juuri Tahvanaisen jalan liukua ja ei ongelmia. Ei ollut. Ja vähän rajusti koukkasi toi loppu, että se näytti mun mielestä metriä ennen, että se on parempi. Pikkasen tuli, että ysi olisi voinut jäädä, mutta ei niin kuin tällä hetkellä, ei vielä, vaikka ero on siis Jesperille 9 pinnaa, niin ihan turha arvailla kumpi voittaa. Veikkaisin, että ei mene montaa heittoa ohi taskuun. Tahvanainen jo sen Yhdysvaltain menestyksen myötä on vakiinnuttanut paikkansa myös tällaisen tiettyjen pallojen edustajana ja sitä kautta vähän tienestiäkin. Joo, Motive Bowlingin ihan tehdaspelaaja suoraan sieltä Jenkeistä ja nyt siirtyi muuten 1 pinnan johtoakin. Ja se, että sä oot tehdaspelaaja, niin siinä voisin kuvitella, että se on aika lailla rajoittamaton määrä palloja, plus saattaa olla jotain menestysbonuksia, että kun olet PBA tai Euroopan Tourin kisoissa, niin niistä saa jotain ja niin päin pois. Ja hänellä on myös tämän sormituttien joku tällainen sponsorisopimus, mitä käytetään noissa niin Turbo tai Vice, jompikumpi. Mielestäni Turbo. No niin, joo. Ja sitten Jesper Svensson tässä vihreässä paidassa ja toki Ruotsin värejä siellä hihassa. No siinä ei voi oikeastaan jäädä mitään muuta kuin imu 9 ja joo. Se on surkea tuuri. Että hyvä heitto. Erittäin hyvin heittävät molemmat. Ja ei näytä menevän kyllä ihan helposti tasku ohi kummallakaan. Että Santulla saattoi olla se yksi, kun meni vähän ohi, niin ainoa suonenveto tähän sarjaan. Ja sitten Svensson, joka täällä viime kesäkuun alussa Euroopan mestaruuskisoissa voitti tuon All Eventin, eli sen, missä lasketaan kaikkien pelien pisteet yhteen, jossa Tomas Käyhkö oli sitten kakkonen. Oliko pari kilpailukultaa vai mitä nyt tulikaan? Mutta... Joo, pari kilpailu James Blomgrenin kanssa. Kyllä. Ja sitten triossa tuli pronssia. Eli ihan... No se oli tiukka linja. No sinne se 9 sitten jäi. Ei, kutonen. Anteeksi, kutonen, joo, mutta kuitenkin sinne kulmaan. Ja Spektostakin näkee, että se oli sen 1,5 rimaa. Koko linja ylempää ja voi joskus tuostakin säkällä tulla niin kutsusti kutonen syliin, mutta mun mielestä oli ihan oikein, että jäi. No ei se niin hyvä ei ollut se. Niin hyvä heitto missään tapauksessa. Tilanne pysyy edelleenkin tiukkana Santtu Tahvanaisen ja Jesper Svenssonin välillä, kun vielä on reilusti niin sanottuja ruutuja tässä vielä herroilla pelaamatta. Plus sitten Santulla on toi vasen rata ollut, ne kaikki 3. Heitto on siinä ollut niin hyviä kaatoja. Ja viimeisin eksillä tuli taas siinä, että nyt se on kriittinen tämä 3-1, kun se eka meni huti. Ja se toinen kaato, se vähän enemmän kääntyi. Että jos tästä saa, niin veikkaa, että tekee myös 30. Ja sitten onkin jo aika tukeva ote tähän matsiin. Ja sitten on Tahvanaisen vuoro. Pientä mentaaliharjoitusta ja ajatusta. Juttelee itsekseen siinä Jesper Svensson. Eikö mutta... Jesper ollut muuten viime vuonnakin TV:ssä, mutta hävisi väliä. Ei, kun Pontus Andersson. Niin se oli finaalissa, niin, mutta eikö Jesper ollut myös siis tässä oli. Ja hävisi sitten. Nyt oli ihan surkea, meni täysin sisäkautta, eli missäs vasemmalle, mutta hyvällä säkällä jäi helppo paikattava pelkkä 3. Mutta voidaan tästä jo 3 heittoa molemmilla radoilla niin arvioida, että Santtu ei luota tähän 3-1, mutta 30 on selvää kauraa sille jo. Joo, se on hyvin hanskassa. Ja Jesperin kohdalla taas musta tuntuu, että ei kummassakaan ole mitään ihmeellisyyksiä. Että se vaan äskeinen heitto oli vähän huono siinä 30. Ja niin paiskaa Santtu Tahvanainen pallon keskelle keilaa ja sille ei jätetty minkäänlaisia mahdollisuuksia. Ja nyt se on täsmälleen tasan. Ja molemmilla on vielä paikko, niin alla siellä. Tässä muuten alarivissä kuvaruudussa oikealla viimeistä edellinen mies, joka pitää käsiä ristissä rinnalla, on
Parker Bone kolmonen USA-laiskeilaaja, joka on voittanut tämän turnauksen vuonna 2016. Joo, ja PBA:n Hall of Famein jäsen ja titteleitä yli 30. Ja ihan legendatason pelaaja. Kyllä. Ja taas täydellinen. Neljä ihan. Se yksi oli vähän suorempi siinä, mutta sekin meni tuonne syvälle taskuun. Siinä on kova luotto tuohon vasempaan rataan nyt. Mutta Santun kohdalla se, mikä on tässä, itse asiassa se voi olla aika ratkaiseva kymppiruutu on tuolla oikean puolimmaisen. Joo, se pitää tässä myös huomioida. Joo, Parker Bone, olisiko se ollut 2013 tai jotain? 16 voitti. 2016, joo. Niin se oli Mikaa vastaan finaalissa. Joo, ja sitten myöhemmin voitti jo. Kun Koivuniemi on eniten näitä ballmaster-voittoja urallaan saavuttanut, peräti neljä. Joo. Kiertävä seiska jäi. Nyt oli tosi hyvä heitto taas, mutta... Tuossa nähdään se pallon kulku myös siellä patterissa, miten se... Kun se on vähän ohut, niin sitten se oikaisee sieltä. Niin, ja tuossa nyt niin kuin voidaan se, näin. Että oliko se, että se olisi väistänyt vähän enemmän, seiska olisi lähtenyt, tai sitten väistänyt vähän vähemmän, niin se olisi lähtenyt, että... Kun nuo keilat voi sinkoilla miljardi eri tavalla tuolla patterissa. Tai keila pöydällä oikeammin sanottuna. Ja jälleen tuo Stormin ihan niin sanottu muovipallo, millä hän kutakuinkin aika kohti heittää. Joskus muistan, PBA:ssa oli... Monilla pelaajilla oli joku nimikkosponsori ja siellä oli kaiken maailman. Mikalla taisi esimerkiksi ollut Geico, semmoinen sininen pallo ja oli vaikka mitä eri brändejä. Ja tietysti pelaajat sai sitten siitä varmasti jonkunnäköisiä insentiivejä niistäkin sopimuksista. Niin kuin tuli puhuttua Parker Bonesta ja hänen poikansa istuu hänen vieressään, joka on sitten kasvamassa. Ja isä opettaa täällä ulkomailla tätä pelaamista. Joo, myös. En tiedä. Kuinka vanha hän on. Oli hieno heittonen, mutta tietysti varmasti sen verran vielä kokematon, että ei, oli vähän vaisua se menestys täällä. Mutta sitten Jesper Svensson. No siinä ei ollut Jesperi tyytyväinen, eikä se ollutkaan hyvä, mutta saattoi olla, että se lähti vähän enemmän eteenpäin pyörimään, jolloin se ei koukannut siellä lopussa niin paljon. Ja yllättäen jopa munkin mielestä pysyi tuossa toki vahvassa taskussa, mutta olisin kuvitellut siinä, että se olisi mennyt vielä paksummaksi. No pikkasen toi 8-keila siellä aavistuksen hankalasti, joo, mutta joo, lähti kuitenkin. Kyllä, no aina tietysti tosta kohdasta voi tulla kaato, mutta ei ollut tyytyväinen heittoonsa mun mielestä, eikä se niin hyvä ollutkaan. Tulos oli toki. Ja niin on Tahvanaisen vuoro vastata. Ollaan siis 8-ruudussa jo. Tää on se vaikeampi. Ja. Joo, ei luota yhtään tohon rataan. Ja paksuksi törrähtää se. Onko se? Joo. Ei nyt ihan rimalla 20, mutta rimalla 19 tuo osumakohta, ja kun se pitäisi olla 17, niin silloin se on paksu. Joo, ja toi 360, en ole ainakaan itse kauhean suuri fani tolle kuviolle, että se ei ole niitä helpoimpia. Ja voisin kuvitella ehkä vielä tässä tilanteessa, kun on Ballmasterin telkkari, niin se on vähän vielä kauempana ne keilat. Mutta tosi hyvin veti, varma paikka. Ja just siihen paikkaan, joo, mihin tuo, ilman muuta, joo. Tuo ryhmä pitää paikkaa tuohon. Tuohon kolmoskutosen kuppiin ja siitä se kymppikin lähtee, että helähtää. Mutta nyt on Jepellä, just kun silloin kaato kasissa alla, niin se on Jepellä omissa käsissä. Ja ei todellakaan ole se, mitä jo äsken spekuloitiin, se, että Santulla kymppiruutu tolle radalle, niin ei ole hyvä tilanne. Ei hänen kannaltaan. Se on totta. Melkein voisin sanoa, että tämä on ihan pakko olla. No siellä näette pisteet, Tahvanainen 239, Svensson 248. Joo, kaikki viisi kaatoa tossa, pysyy pinnan edellä, mutta voi olla, että seuraavan kerran kun Santtu tulee heittämään, niin ei enää saumaa. Koska Jesper tekemällä nyt kolme kaatoa, niin sulkee jo Santun pois peleistä. Kyllä, siinä sulkeutuu ylöjärveläisen tie loppuotteluun. Mutta ei sekään nyt ole kyllä kirkossa kuulutettu, että Jesper ne kolme tekee. Tyynesti tämä pörrö, molemmat on tämmöisen mukavan pörrön rakentaneet tuonne, tai teettäneet tuonne ihan hiuksiin. Mukavasti muuten yleisöä tässä nyt. Yleisö on kaiken kaikkiaan, joo, ollut tämän vuotisessa Ballmaster-turnauksessa erittäin hyvin. Keilailu on saanut myönteistä pöhinää tässä
viime vuoden loppupuolella ihan mukavasti ja siitä lähtee nyt. Nyt oli Vesper Svenssonilla oikein tuurien tuuri. No se oli sekä, että se lähti se kasi. Se, että taas kutoskasi vähän paksusta kuin jää, niin sekin on huono tuuri, mutta selvästi toi linja meni taas pari rimaa suorempaa, mitä halusi, että kaatokin olisi ollut kyllä uskomaton tuuri. Joo. Sanotaan, että ysi paikko on ehkä tosta heitosta semmoinen ansaittu. Ja nyttehän homma taas siirtyi Santun käsiin. Ei tässä tämmöiset mestarimiehet, niin puhuit tuossa aikaisemmin Jesper Svenssonin titteleistä, niitä BBA-titteleitä on peräti 11. No sitä mä muistin, että oli kaksinumeroinen summa ja siinä oli joku ne Hall of Fame-säännötkin, että pitääkö olla voittanut joku majori ja sitten vähintään 10 titteliä, että sua voidaan harkita tai jotain, mutta uskoisin, että sitten aikanaan kun hän lopettaa pelit, niin on aika lähellä kyllä sitä valintaa. Ja Mika Koivuniemihän on valittu sinne. Kyllä. Varmaan jo 10 vuotta sitten tai ehkä enemmänkin. Haluaako uuden? Ei, pallo taisi jäädä. Pallo, joo, kyllä jäi. Joo. Tosiaan Jesper Svensson edustaa tätä göteborilaista Partillen kaupunginosassa olevaa Bergamon seuraa. Tässä se puhutut Parker Bone tuossa keskellä ja oikealla hänen poikansa. Tätä vasemmanpuolista en kyllä tunnista. En mäkään joo. Mutta Parkeri tosiaan tänä vuonna täyttää jo 60. Että joo. On kyllä pitänyt itsensä hyvässä kunnossa. Että se heitto ulospäin on samannäköinen. Että ehkä vaan pisteet on vähän vähäisemmät nykyään. Ja Parker Bone oli tuota Desperado erässä, josta kolme parasta meni jatkopeliin. Oli todella lähellä. Mun mielestä vajat 10 pistettä oli erotti hänet siitä, mutta ei vaan riittänyt paukut. Heitti kuitenkin yli 230 siihen. Niin se olisiko ollut 239 se viimeinen, jolla pääsi. Kyllä. Ja sitten Jesper Svensson. Nyt näyttäisi hyvältä. No se oli itse asiassa sopiva vajaa. Tosta jos jäisi, niin se olisi huono tuuri. Mutta sai sen menemään hyvin tuon heiton läpi, eikä ollut semmoista niin kuin vähän varovaista asettelua, mitä ne muutamat huonot oli. Ja nyt tuolla kaadolla, jos hän tekee esimerkiksi paikon, niin vähintään Santun pitäisi tehdä paikko kaato jo voittaakseen. Ja sille vaikealle radalle niin Santulle jää nyt ehdottomasti niin kuin kova paikka, mutta omissa käsissä on toki. Kyllä. Eturivissä tässä nähdään muitakin näitä keilailun vaikuttajia, Olli Hossi, Keilailuliiton puheenjohtaja, kunniapuheenjohtaja Harri Järvinen ja Keilailuliiton toiminnanjohtaja Sami Järvilä siellä. Sitten toi reunimainen taitaa olla se Valgeir, joo, islantilainen niin kuin Euroopan Keilailuliiton jotain tyyppejä. Joo. Nyt on suorempi linja, mutta Keilat ei todellakaan tykännyt tosta. Ihan hemputin hyvä voisi sanoa toi reaktio. Nelonen vei just niin kuin pitää seiskan. Täällä Talissahan järjestetään ensi elokuun puolessa välissä aivan uusi turnaus ja tämä islantilainen niin Euroopan tuuri. Ja tämä Valgeir on ollut juuri sen takia täällä ja antanut hyväksyntänsä, että tämmöinen turnaus voidaan täällä pitää. Ja se on vähän alemman kategorian, että Bollmaster kun on sitä kaikkein korkeinta, joo, niin se on sitten sen seuraava, mutta mun mielestä Virtasen Kaitsu Bowling Oyn toimitusjohtaja sanoi, että kuitenkin palkintosumma on jossain 40 000 kieppeillä, että olisi se aika iso kuitenkin. Joo. Tässä voittaja saa 10 000. Palkintosumma on, koko rahapotti on yli 60 000, mitä täällä jaetaan rahaa. Mutta sitten Jesper Svensson, viimeinen heitto. Tärkeä on, koska no nyt tuli ihan säkällä toi, mutta just tuolla kaadolla Jesperi pakottaa ton Santun tekemään kaksi kaatoa voittoon. Kaato, ysi paikko, niin meillä on tasuri. Ja en muista, oliko tässä yhden heiton rolloffeja. Taitaa olla, joo, jos tulee tasapeliä. Mutta kaksi kaatoa Santulle pitää tulla voittoon. Jos tämä ensimmäinen jättää yhdenkin keilan pystyyn, niin se tietää sitä, että Santtu Tahvanainen jää tässä kilpailussa jaetulle kolmannelle sijalle. Huolellinen keskittyminen ja nyt todella tarvitaan kaataa. Se oli siinä. Niin, se meni näki ihan heti, ettei ole sinne menossa. Niin sanottu nokkausuma. Niin se näit heti, kun se, joo, kolahti tuohon radan pintaan. Joo, ei, se linjan näki, ettei tule menemään taskuun.
selkeästi nappasi sitten kiinni tuolla hännässä. Ja komea paikko kuitenkin. No joo. Ei varmaan Santtua hirveästi lohduta. Ei, mutta noin keilailusuorituksena niin... Mutta tässä kyllä joo. Nähdään just mikä tämmöinen amerikkalaisessa peliformaatissa, että toinen rata on niin helppo kuin vaan voi olla. Itseluottamus on korkealla ja toisella... En tiedä sitten, mä en seurannut niitä harjoitusheittoja niin paljon, että tuliko se siellä jo se epävarmuus siihen, mutta ei tullut kuin yksi tasku osumaan ja kaikki muut meni ihan pieleen. 228-218 päättyy tämä ensimmäinen välierä ja se päättyy ruotsalaisen Jesper Svenssonin voittoon. Ei saatu suomalaisvoittajaa sitten. Suomalaisvoittajat viimeisen 10 vuoden aikana ne on aika vähissä. Niitä ei ole kuin 3, Valaranta pari vuotta sitten, Jehkinen 19 ja Mika Koivuniemi 14. Joo, ja kun se silloin aikanaanhan, milloinhan se 90-luvulla joku Tuure tai joku... Torgersen. Niin, olisiko se oli. Sitten sen jälkeen tuli aina suomalainen. Joo. Ja vaikka täällä oli paljon ulkomaalaisia, niin silti aina suomalainen voitto. Mutta sitten kun se taika murtu, niin onkin melkein ollut vaan pelkkiä ulkomaalaisia. Joo, silloin kun Olli Tiainen voitti 97 Tuure Torgersenin jälkeen, niin sen jälkeen sitten oli tosi pitkä. Ja vasta 2012 Bill O'Neill. Bill O'Neill. Niistä mä muistin, että aina tuli suomalaisvoittaja. No siellähän oli Uotilakin. Useamman kerran. No, mulla oli kyllä hyvä tuuri, voitin 3 kertaa 10 vuoden aikana, tai 9 vuoden aikana. Joo. En tiedä mikä nyt tässä, jos spekuloi vähän vielä tuota seuraavaa peliä, niin... Mennään siihen kohta, mutta tässä nähdään näitä ratkaisuheittoja, millä tämä kisa ratkesi. Vasemmanpuoleisella radalla tämän pörröpään heitot olivat tehokkaita, mutta oikeanpuoleisilla sitten vaikeuksissa. Yksi kaatu. Anttu Tahvanainen, mitäs mieltä tuosta välieräsuorituksesta itsettänä? No, hyvä mielihän tuosta jäi, että pääsi ekaa kertaa tänne TVC, mutta kyllähän toi jäi harmittamaan, että vähän tuli huonoa suorittamista itseltä, niin se ei riittänyt jatkoa tästä näin. Että vähän mixed feelings. No, mistä sä itse luulet, että jo tuli vähän tämmöistä huonompaa suoritusta tähän väliin? Kyllä mä veikkaan, että se menee ihan, että vaikka telkkarissa ennenkin ollut ja ajattelin, että siitä ei tule sellaisia ylimääräisiä paineita, mutta nyt kyllä tuntui sellaiselta ihan ekstra paineita edellisiin verrattuna. Että mä uskon, että se vaikutti tosi paljon tekemiseen. Mites toi rata, millainen se oli? Kyllä mä sanoisin, että rata oli aika samantyyppinen, kun se on ollut tuossa koko alkukilpailuajan. Ja mullahan on ollut vaikeuksia just tässä alkuvaiheessa, että se ei ollut sellainen ihan hyvä mätsi, mutta ei sitä voi selitykseksi laittaa. Että kyllä se menee omaa piikkiin. No tämä on jännä juttu, tämä TV-radalla hermoilu sillä tavalla. Siitä pääsee eroon, kun pelaa tarpeeksi hyvin ja riittävän usein TVC esiintyy. Eli siitä tavoitetta. Kyllä, että sehän on nyt. Mä lähden parin viikon päästä alkaa meillä Amerikassa ammattitouri, että lähtee sinne. Niin, ja siellä jos pääsisi uudestaan telkkareihin, niin sehän on sitten näihin aina erittäin hyvä valmistautuminen. No niin, onnea siihen koitokseen. Kiitos. Kiitos. Ei syyttänyt, että 3-1 olisi ollut hänelle vaikeampi. No jännä, ettei kommentoinut mitään, kun 5 hyvää kaatoa ja toisella ei mitään. Niin. No ehkä ei kokenut tarvetta sanoa siitä mitään. Joo, niin, vaikka... Ja mitä silloin väliä, vaikka olisi sanonut yhtä sun toista tulosta, ei valehtele. Siinä ei tullut kaatoa ja siksi tuli turpaan. Kyllä. Ja täällä valmistautuvat ja harjoitusheittoja heittelevät sitten seuraava välieräpari, jossa... kohtaavat italialainen Nicola Bongolini, eli viimevuotinen Ballmaster-voittaja. Voitti silloin ruotsalaisen Pontus Anderssonin tässä
tässä finaalissa. Ja sitten hänen vastustajana on ruotsalainen, tai voidaan sanoa ruotsalais-taimaalainen Kim Bolleby. Bongolini on Tarmasta kotoisin oleva 28-vuotias keilaaja. Oli myös Italian joukkueessa viime kesänä täällä ja voitti. Triossa, eikö voittanut? Joo, ja on voittanut kaksi kertaa triossa vuonna 19 ja viime vuonna Euroopan mestaruuden. Mutta sitten Italian joukkue taipui vähän yllättäen Hollannille finaalissa. Niin, siinä se oli huonotasoinen peli. Kyllä, ei kukaan saanut mitään. Ja olisiko Hollannilla, että niillä kävi vaan vähän parempi tuuri, että se oli se ratkaiseva. Ylipuolen kaatoja ja tämmöisiä. Hyvin muistan. Tuossa muuten Pongoliinista, niin sen verran sitä, kun ne harjoitteli tässä ennen tätä TV-lähetystä, kattelin, niin sillä meni kyllä koko ajan ylipuolelle. Niin mielenkiintoista nähdä, että saako hän 3-1 niin kuin yhtään kontrollia. Niin. Heitothan on kuitenkin vähän erilaiset Pongoliinilla ja Santulla. Pallon pyörimisasento ei ole todellakaan samanlainen, mutta se jää nähtäväksi, että onko hänellä ongelmaa. Ja tuossa esimerkiksi nyt harjoitusheitto vahvasti koukkas, mutta hyvän näköinenhän se oli se liike. Pongoliini tosiaan on ollut Italian maajoukkueessa 7 vuotta ja nousi silloin 2015 maajoukkueeseen ja siitä lähtien ollut heidän kantavia voimiaan Antonio Fiorentinan ja Erik Davolion kanssa. Ja se porukkahan voitti maailmanmestaruuden vuonna 2018. Joo, siis se on tosi laadukas se niiden edustusjoukkojen nykyään. Ja ne taitaa olla ihan niin kuin hyviä kavereita keskenäänkin sillä lailla, että saa siitäkin vielä vähän lisää voimaa siihen pelaamiseen. No, toden totta. Laadukkaita pelaajia. No, siinä itse asiassa harjoitusheitto meni paksukset. Ja Pongoliini muuten heitti täällä tuossa roundropin vaiheessa 1/300. Se oli hänen urallaan 20. Ja täällä kun pelataan vielä tämän finaalien jälkeen sellainen 300 heittäneiden kesken kisa, niin hän pääsi siihen. Joonas Jehkinen voitti sen ensimmäisen ihan reilu viikko sitten. Sai siitä 2 tonnia. Ja sitten Santtu Tahvanainen heitti tuossa tänään. Tänään. Molemmat päivällä. Jo, Santtu ja Pongoliini heitti tänään. Ja he 3 uusia sitten 3 000 eurosta yhden heiton kisana. Jos Jehkinen sen voittaa, niin hän kuittaa 5 tonnia. Mikä on, kun kakkospalkinto on 6 000, niin se on melkein kakkospalkinnon verran. Ja sittenhän Joonas kuitenkin sai päästyään tälle päivälle jo 600, että lähes olisi kakkosijan veroiset rahat. Mutta nyt on jo 2 tonninen tienattu sieltä 300 kisasta. Ja tuon yli 250 kisaa, mikä täällä heitetään lauantai-illan niin kuin viihteeksi. Perjantai-illan viihteeksi, sen heitti ja voitti Juho Rissanen. Kyllä. Nappasi siitä tonnin. Mutta nyt mennään tähän kilpailuun. Välierään Nicola Pongoliini ja Kim Bolleby. Pongoliini aloittaa heittämällä 9 pois. Vähän tuommoinen väsähtänyt kymppi oikas turhan paljon se pallo ja ei ollut enää energiaa siellä. Ja tässä on nyt mielenkiintoista seurata just, että millainen se oikea rata on Pongoliinille, koska Pongoliinikin heittää kymppiruudun nyt sillä puolella. Joo, se lähti tuosta, ei kutonen niin kuin kiersi tuon kymppi. Niin, tai toi oli semmoinen niin kuin weak 10, eli se oli löysä. Kun taas Jesperillähän ne meni oikein rajulla voimalla, kiersin sen 7, mutta toi oli vähän lätsi. Paikko kuitenkin ei tuota vaikeuksia. Tuo kymppikeilan paikkaaminen ei välttämättä ole niitä helpompia, mutta näille ammattimiehille ne on aivan niin sanottu piece of cake. Harjoitusheitoissa kattelin, että Bolleby heitti tätä oikeaa rataa eri pallolla kuin vasenta, niin katsotaan lähteekö jatkamaan sillä idealla myös itse peli. Bolleby on myös Bergamonin seuran jäsen ja asuu siinä Göteborgin kupeessa partillessa, eli tässä voi tulla, että tässä seurakaverukset voi kohtaa loppuottelussa, koska Jesper Svensson nimenomaan on siellä. Ja tästä Bollebystä vielä sen verran, että hän on Osku Palermaan pelikaveri, kun he heittävät sitä Ruotsin liigaa. Niin sä kerroit. Joo. Joo. Nyt oli tosi hyvä alku. Tämä näyttäisi siltä, että ottaa saman pallon myös tuolle toiselle radalle, että se oli vaan sitten sen harjoitusheittojen kokeiluja. Kim Bolleby oli mun henkilökohtainen suosikki, kun turnaus käynnistettiin.
ja perustin sen sillä, että hän tosiaan oli siellä AIK-turnauksessa ykkönen viikko sitten, mutta hän voitti myös Singapore Openin. Kyllä. Tuolla Singaporessa joulukuussa, ja se on kans niin kova turnaus, kun tiedetään aasialainen keilailutaso on. Hyvä vajaa osuma. Huono säkä olisi ollut, jos tuosta olisi jotain jäänyt, ja 10 pinnan johto. Kim Bollebyn isä muuten, Ulf Bolleby, oli Ruotsin maajoukkueessa silloin, kun vuonna 1987 pelattiin täällä miesten MM-kilpailu. Joo. Ja taisi olla jossain, itse asiassa oli väkisinkin, kun Ruotsi taisi voittaa silloin ihan muutamilla pisteillä Suomen viismiehisjoukkueessa, niin Ulf oli osa sitä joukkuetta. Joo. Kim Bollebyn äiti on siis thaimaalainen. Ja Bollebyhän oli voittamassa viime vuonna sitä 250 ekstraa. Okei, tota mä en tiedä. Joo. Kun ei näy missään tuolla nettisivuilla. Voitti Tony Rannan siinä. No, ylipuolelta tuli, ettei se nyt taida pongoliinilla kautta oikea rata ihan herkkua ollut. Nyt alkaa olla sellainen tutina, että tässä voi olla, että nähdään ruotsalaisfinaali. Ja vasureiden finaali. Niin, sekin vielä. Aika yllättävää. No se, joo. Tässä kun arvon katselijat, niin tässä oli aikamoinen osa sarkasmia tässä. No se on vaan ollut viime vuosina, eikä siinä mitään. Joo. Hyviä keilaajiahan nämä on. Ilman muuta, joo. Se on toden totta. Tonto väkisin oltava, vaikkei Santtu siinä haastattelussa maininnut mitään. Niin harjoitusheitot meni pongoliinilla tuossa 3-1 tonne ja nyt eka heittokin. Niin ei ole kiva rata. No. Bölöby aloitti siis tuplalla ja nyt pongoliini paikolla ja kaadolla. Ja nyt hän on jälleen tässä radalla 30. Ja siinä se menee taskuun. Että ja juuri siltä rimalta, miltä pitääkin, eli rimalta 17. Niin, eikä tämä jo ihan riittävä otanta tilastollisesti. Että onhan ton oltava ihan kiva rata ja oikea on vaikea. Ei se ole mahdollista, että nämä aina epäonnistuisi toisella ja toisella onnistuisi. Ja ei vaan ole. Joo. Tämä perustuu todennäköisesti. Ja pongoliinillä kymppiruutu sille oikealle radalle. Sama kuin Santun kohtalo äsken. Ja sitten näin valmistautuu 31-vuotias ruotsalainen Kim Bolleby kolmannen ruudun. Ai, se vähän se seiska nikotteli, mutta lähti. Näytti vähän kevyeltä se irrotus. Kimihän ei yritä hirveästi laittaa tuohon, vaan pitää hyvin just kättä takana ja tavallaan pyörittää sen pallon tuonne. Mutta pikkasen ehkä lähti kevyenä ja voi sanoa, että oli jopa onnekas, että se seiska lähti tuosta. Niin kuin nelonen oli lentänyt jo ränniin ja sieltä kimposi takaisin. Aika lötsö oli toi, mutta kaato kuin kaato. Ja niin kuin sanoin jo äsken, taskusta on parempi sauma saada kaato kuin sen vierestä. Niin sanotulla triplalla Bolleby on siis aloittanut tämän toisen välierän. Kun ensimmäisessä välierässä siis Jesper Svensson voitti Santtu Tahvanaisen. Se lähti mun mielestä paremmin kädestä, mutta koska hän heittää vähän kevyttä kuitenkin kokonaisuutena, noita seiskoja varmaan jää. Mutta toi oli hyvä suoritus kyllä. Kyllä jälleen se nelonen vähän tuli, kopautti tuota seiskakeilaa, mutta ei riittävästi ja näin 1,5-kiloinen keila ei pysty. Tässä ei ollut epäilyksen sijaa. Bolleby paikkaa ja on saanut tuon 9 pinnaa johtaa. Joo. Pongoliinihan menee edelleen, jos saa kaada, mutta mitkähän nyt olisi otsit tuolle oikealle puolelle sitten. En usko, että ainakaan yrittää samanlaista kuin äsken, eli ylipuolta. No ei varmasti. Kyllähän keilaajat aina hakee sitä taskua. Eli oikeakätiset ykkös-kolmos keilojen taskuun ja sitten vasenkätiset ykkös-kakkos keiloille. Ja aika lailla samalla kuin Santula. Sitten laittoi sinne ulospäin ja ei tapahdu mitään. Pallo missaa ykköskeilan kokonaan. Että taitaa olla aika hankala rata suoraan sanoen. Nätisti kyllä pistää palloa eteenpäin aika oikeaoppisesti, mutta aivan liian ulos niin sanotusti. Ja
Ja nämäkin voi olla niitä, silloinhan ne radan topografiat mitattiin toukokuun lopussa ja meillä on ollut kuitenkin pitkä syksy tuossa ja ollaan jo tammikuussa, niin ne on voinut taas, että toho on tullut tuosta radasta tosi vaikea oikeakätisellä. Meillä ei ole tietoa siitä, kun ei ole nyt mittaustulosta, mutta heittojen perusteellahan toi on ihan kuin olisi eri keli kuin tuossa vasemmalla radalla. No, paikka kuitenkin onnistuu. No joo, toi huomattavasti suoremmalla heitolla. Niin, joo. Ja toi nyt on helppo. Mutta 11 eroa ja tämän oikean radan takia niin Vollebyllä näyttää kyllä tilanne aika hyvältä. Joo, hänen ei tarvitse sitä oikeaa puolta käyttää tästäkään radasta. Niin eihän niin kuin Jesperillä eikä Kimillä ollut mitään ongelmia tällä 3-1. Mutta nyt siinä on heittänyt oikeakätiset 7 avausheittoa ja 1 taskuun. No, siellä näytti ylärivillä tässä sivukatsomossa niin Walter Alessandro Santu selvittelevää jotain. Hän on tuo punatakkisen Ari Tiaisen vieressä siellä jotain. Se oli huono heitto, meni tosi tiukka linja ja silti pysyi vielä tuossa, että meinasi tulla kaato. Nelonen jäi vaan. Sillä radalla on kyllä selvästi taas sitten oikeakätisille paljon virhemarginaalia. Jos Pongolini ei tästä nyt kaatojonoihin pääse, niin kyllä Vollebyy menee tästä keikkuen sitten seurakoveriaan vastaan tuo finaali. Vaikeahan peräkkäiskaatojaan tehdä, jos toisella ei tule. Joo, sen koki karvaasti Santtu Tahvanainen, joka tässä edellisessä välierässä kärsi tappion. Ei ollut kuin 10 pistettä, mutta se nyt on riittävä. Niin, se, että jos olisikin ollut tilanne toistepäin, että Santun kymppiruuto olisi ollut vasemmalla radalla ja 2 kaatoa riittää voittoon, niin olisi voinut sanoa, että tulee. Ja sitten taas se, että se on tuolla oikealla, no tuskinpa tulee ja no ei tullut. Aika hyvässä vaiheessa kyllä ennustit sen, että Santulle tulee olemaan vaikeaa, koska se lopetusrata oli se 10. Tai siis 3-1. Se on huono heitto. Tulos oli kyllä hyvä tosta heitosta. Paksu kuin mikä. Joo, ihan missäs monta rimaa oikealle. Ja noista osumista voi ihan hyvin jäädä 4-6. No nyt jäi vaan helppo 4-keilan paikko. No, ja just yhdessä sarjassa noilla on iso merkitys noilla tuurijutuilla, että miten se käy. Tällaista isoa palloa ei ole niinkään helppo heittää juuri sille rimalle. Varsinkin sitten. Nyt Vollebyy kyllä surkea, antaa joo. Siimaa. Nyt pelihän on itse asiassa tasan ja toi on yksi helpoimmista niin kuin keiloista vasurille 4 ja oikeakätisille 6. Että se, että miksi se meni ohi, no siksi kun hän heitti ohi siitä keilasta, mutta oli ehkä vähän jo mietti jotain seuraavaa juttua ja tiedä häntä, mutta nyt peli onkin tasan. Ensimmäinen kunnolla tyhjä näihin finaalipeleihin. No se oli hieno. Se oli hieno. Todella hyvä. Hyvin kamera tallensi tuon otteen, minkä tässä tapauksessa Kim Vollebyy tuosta pallosta ottaa. Eli tuo pikkusormi on kovinkin kiinni tuossa nimettömässä. Ja sitten nimetön ja keskisormi reijissä ja sitten tuo etusormi levitettynä varsin leveällä. Ja just toi, kun hän pyrkii pitämään käden loppuun asti tuolla takana, niin silloin just laittamalla ton pikkurillin kiinni siihen nimettömään, niin se pysyy helpommin. Ja sitten jos taas haluaisi enemmän päästä sivulle irrotusvaiheessa, niin pikkurillia levittää niin paljon kuin mahdollista. Joo. Ja sitten Pongolini. Heivet taskuun. Tuommoinen ihme klippi sieltä ylipuolelta. Toinen se ylipuoli tuli. Siinä jo. Toi ihan hirveä toi rata suoraan sanoen. Kyllä, mutta ja aika kova kaveri se olisi, joka tässä nyt yhtäkkiä menisikin heittämään jostain 2-3 välistä kovaa suoraan pesää.
ei ihan ehkä onnistu lennosta TV-peleissä. Eli tarkoitat nimenomaan näitä nuolimerkkejä? Merkejä, joo, oikealta puolelta oikeakätisen. Siitä olisi semmoinen mahdollisuus, mitä mä kattelin tänään. Tai jopa lähempää kakkosmerkkiä suoraan, mistä Joonas Jähi ja Dominic Barrett heitteli. Mutta se muutos tässä vaiheessa ja Pongolin tapa vielä heittää, niin ei se ole mun mielestä edes mahdollinen. Bongolini ei levitä läheskään niin paljon näitä sormiaan kuin kollegia. No taas tuommoinen vähän väsähtänyt kymppi, mutta tasku on niin kuin tuolla radalla tosi helppo. Tämä on nyt huomattavasti heikompi tasosta keilaamista kuin se ensimmäinen veleerä. Svenssonin ja Tahvanaisen kesken. No joo, tietysti toi nelosesta ohi, niin se oli tosi huono ja ei nyt noi Pongolini heitot niinku pari tuommoista kevyttä kymppiä tuossa ja sitten se oikean puolen minne sattuu, niin ei se nyt kovin hyvää tietysti ollut. Mutta se saa sen rata näyttämään ne heitot niin huonoilta, kun se on niin vaikea. Kuitenkin tämä italialainen heitti tänään 300-sen. Että joo, ja siinä taas katseltiin, se oli siinä round robin vaiheessa. Kaikki oli niinku niin syvällä taskussa kuin vaan voi olla, että siinä ei mitään säkää tarvittu. Edelleen peli tasan. Ratakohtaiset erot, ne ovat olleet yksi teema. Kaikissa halleissa on aina. Joo, että mutta jotenkin se erityisen paljon kuvastui täällä, kun saattoi heittää 250 ja ylikin, ja sitten seuraavaa, kun on siirretty muutama ratapari, niin. On ollut 100 pistettä huono. On, siihen vaikuttaa se 10 minuutin harjoittelu, että miten se heitetään, niin se lähtee ohjaamaan sen radan muutosta. Ja taas Kimi missasi oikealle ja ihan samanlainen, mistä viimeksi kävi Säkälä, jäi pelkkä nelonen, niin nyt jäi suoraan sanoen ansaitusti se reikä. Joo, nythän pelaa tosiaan Pongolinin pussiin kunnolla. Joo, nyt se meni jo 12 pistettä Pongolini johtoon. Mutta edelleen kymppiruutu Pongolinilla oikealla ja ei kyllä tiedä yhtään kumpi voittaa vielä. No, kyllä tässä nyt kuitenkin parit, niin sanotussa parituloksessa vielä kiinni ollaan. Se olisi muuten kyllä, jos Kimi voittaisi tämän, niin aika kova homma voittaa Aiko ja Bollmaster peräkkäisenä viikonloppuina. Onhan se jo nyt hienosti, että on päässyt tänne. Niin ja sitten kun se vielä se. Se oli hyvä heitto. Kuulukin mennä tuolla niin sanotulla Messingerillä toi 8 poistosta. Niin se vielä se Singaporen turnaus sieltä joulukuusta. Niin. Seuratkaapa katsojat sitten vielä Bollebyn pikkusormea, joka asettuu palloa vasten. Hän taivuttaa sen. Se ei ole suorana se, vaan hän pitää sen tuollaisessa linkussa. Jonkun verran pelaajat käyttää sitä. Muista esimerkiksi oma isänikin käytti sitä. Ja sitten monet pelaajat, jos itse laittaisin sen siihen asentoon, niin se jo sattuu se, että en mä pysty heittämään sitä. Se on mielenkiintoinen. Mutta sillä tavalla yritetään vähän saada ehkä enemmän pyörintää palloa. Eli Ailo Uotila on semmoistakin käyttänyt. Kyllä, heitti silleen. Ja monia muita. Hänkin on muuten Bollmaster-voittaja. Se oli toinen taskuosuma tuolla radalla oikeakätisillä, mutta mutta tuon spektrum mukaan jäi kovin vajaaksi. No sitä mä en taas osaa nyt oikein, miten se menee, mutta kyllähän toi nyt oli niinku taskussa, vaan että se tuli niin kaukaa ja väsähti, niin samalla lailla jäi toi kevyt kymppi, mutta toinen taskuosuma oikeakätisillä. Joo, oli vähän sellainen puhkaisu, eikö niin? No joo, se olisi pitänyt jäädä vajaammaksi tai mennä syvemmälle, että olisi tullut kaato. Tuossa oli sellainen väliosuma, mistä ei tule. Mutta mä luulen, että kun tuo on niin hankala se oikea puoli, että siinä ei ole paljon niin kuin noilla ollut valintavaraa siitä, että millä tavalla heitän taskuun, vaan että voiko se osuisi sinne jotenkin. Ollebyllä vielä tuo oikea rata, kun on mennyt 2 keskelle ykköstä, niin mun mielestä ne on ollut vaan heittovirheitä, että ei pitäisi olla mitään syytä, miksi hän ei saisi seuraavaksi siinä hyvää heittoa. Pongolinille paikko. Ja 11 pinnaa on hänen johto. Tähän 8. ruutuun.
kaato olisi tärkeä, koska sitten hän säilyttää just sen, kun se pysyy 11 se ero, kun se voi mennä ihan muutamiin pisteisiin. Ja nyt hän on siis sillä hänelle paremmalla radalla, eli radalla 30. No nyt oikas kyllä tosi paljon palloa. Että vaikka aika ylhäältä niin sanotusti pelataan. Niin, en tiedä sitten onko toi radan muutosta vai mitä. Mun mielestä se näytti kyllä ihan muutama metri ennen keiloja, että kyllä se taskuun osuu. Mutta tosta niin kuin huomaat, se oikas enemmän. Oliko irrotus vai kulkeutuma vai molempia? Jotenkin se pyörintä, poikittaispyörintä 1-2 lakkasi. Lopetti tosi paljon voimakkaammin kuin aikaisemmin. Hän on pelannut tuommoista tavallaan vähän niin kuin oikaisuttanut sitä, mutta tuossa se oikeni vielä normaalia enemmän. No sinne jäi tuollainen puolikas ämpäri, että kyllähän sen sieltä paikkaa keilailukielellä hän käytetään. Eipä paikalla. Paikkaa, oi. Ei muuten paikkaa. Ei. Ja nyt meni Bolleby jo 3 pinnaa johtoon. Joo, se kun on tällainen muovipallo, joka ei nouse yhtään, niin se meni ihan suoraan ja löi ton kakkosen kanssa siitä edestä pois ja nelonen sinne jäi. Että nyt on 3 pinnaa häviöllä, Kimillä on yksittäinen kaato, jolloin hän ei hukkaa, vaikka tulisi mikä tahansa paikko tähän. Ja Pongoliinilla on 10 ruutu oikealle radalle. Kyllä nyt seuratkaa tätä hänen pikkusormeaan, se on käännetty linkkuun. Ihan on tolleen joo. Linkkuu tuonne alle. Ja mua sattuu jo, kun mä katson sitä. Mulla sattuu, kun vaikka ei ole palloa. Niin, kun katto vaan sitä. No ei toikaan nyt kaikkein kivoin kuvio ole tuohon paikata. Vaikka se onkin tuonne toiselle puolelle tuo kotireikä, että sä pääset siihen kierteellä tulemaan, mutta ei ole mukavin. Joo, se on niin keilailukierrellä sanottuna kotireikä ja nimenomaan oikeakätisen kotireikä. Kyllä. Pollepy sentään heittää täältä vasemmalta. Se on iso breikki, että toi kymppi ei kaatunut. Koska jos se olisi kaatunut, niin se olisi jäänyt. No, hän toki heitti jo nelosesta ohi, mutta hyvä on. Joo. Hieno paikka. Reikäpaikko. Ne on aina arvokkaita. No, tupla 8 tuolla vasemmalla radalla, missä Kimiki on kyllä ollut parempi, niin sillä hän sulkee jo Pongoliinin pois. Tässä samalla kerrottakoon se, että täällä Ballmaster-turnauksessa on semmoinen sääntö, että pallon pintaa ei saa muuttaa sarjojen aikana, siis peruskilpailussakaan, vaan pyyhkiä saa nesteellä, mutta pallon pintaa ei saa karhentaa. Mutta nyt Bollebylle erittäin tärkeä heitto. Hyvä on. Näette, että ei osunut vitoskeilaan. No ehkä joo. Kevyempi irrotus vai onko hänelläkin jo se rata vähän? Hän tietysti pelaa Jesper Svenssoniin verrattuna vähän kevyemmällä irrotuksella, mutta no, kyllä se pallo osui siihen joo. Eli juuri niin kuin pitääkin, eli pallonhan pitää viedä tuo vitoskeila sieltä ykkösen takaa. Tuosta pallon pintamuutoksista, niin eihän se meidänkään näissä normaalikilpailuissa, se on täysin sarjojen välissä. Joo. Mutta Euroopan tourin erikoissääntö on se, että missään vaiheessa pelin aikana ei saa tehdä mitään pallon pinnalle. Ainoastaan puhdistaa hyväksytyillä nesteillä. Joo. Ja jälleen näkyy selvästi tuo pikkusormen taivutus. Noin. Ja sitten 8 pois ja Kim on finaalissa. Ja tämä perustuu aivan matematiikkaan, vaikka Pongoliinilla onkin tuo 10 ruutu pelaamatta. Nyt on aika hyvät prosentit kyllä Bollebylle, että menee 8, koska tällä, hänelläkin itse asiassa selvästi on ollut tuo vasen rata parempi. Kaikki on mennyt taskuun. Niin taskuun kun heität, niin 8 menee varmasti. Sinne se meni. 9 lähti ja Bollebu finaaliin. Mitenkäs se meni? Bollebu voitti sen A-lohkon ja Svensson oli toinen. Niin tällöin varmaan Bollebu saa valita,
aloitusradat ja siten määrittää sitten, ja uskoisin, että hän haluaa kymppiruudun tietysti vasemmalle. Tässä radalle tehdään kuitenkin tuo hoitohan tässä. Tehdään. Ei kai tule, ei tule mun mielestä. Sen takia ne kaikki neljä harjoitteli silloin alkuun. Ja nyt tuolta kun Svensson tulee, hän saa 2+2 harjoittelua. Okei, jos se tehdään, se on sitten uusi sääntö, ei ole ennen tehty. Joo, kyllä mun mielestä se jossain... ja sitten Pongolini. No se merkitys. Se oli ihan sama. Ihan sama. Eli seurakaverukset Jesper Svensson ja Kim Bolleby Göteborgista tulevat kohtaamaan itsensä tai toisensa tämänvuotisessa Ballmaster-turnauksen finaalissa. Veikkaisin, että 200-472 ei tule, koska ei kukaan ole vielä menossa radanhoitokonetta laittamaan tuonne. Mutta siinä kyllä lukee tuossa. Munkin mielestä se olisi urheilullisesti ihan ok. Katsotaan, miten käy. Jesper Svensson kyllä kantaa jo pallojaan sinne. Mm. Sinne. Ja tässä sitten näitä ratkaisuheittoja tästä toisesta välierästä. Tässä hieno kuva nykyaikaisista keilapalloista. Siinä oli ykköspalloa ja sitten tuota sinistä muovipalloa. Tässähän on vaan oikeastaan, eikö oppasi niin, sä tunnet tämän yrittäjänä sen tämän pallokuvion, että onko tässä vaan taivas rajana, minkälaisen värityksen palloon laitat? No värityksessä varmaan joo. Että sitten painolaattojen puolesta on erilaisia numeroarvoja, ylä- ja alarajat ja sitten pallon pinnan kovuudessakin on alaraja ainakin, en tiedä onko ylärajaa, koska siitä ei ole mitään hyötyä. Joo, siinä on todella hyvän näköistä kattausta, minkälaista palloa. Ja tässä oikealla nyt näyttäisi olevan sitten se yksittäinen uretaanipallo. Tässä meillä on sopivasti aikaa, kun miehet harjoittelee. Kerro hiukan tästä uretaanipallon erosta tuommoiseen reaktiivipalloon, kun ne on nyt siinä vierekkäin kuvassa. Uretaanipallo, niitähän oli, ne tuli silloin, tuli varmaan 80-luvun alussa tai jossain, ehkä 70-luvun lopussa, en tuosta ihan varma, mutta ne ei ime ollenkaan öljyä, ne silloin aikanaan teki vähän tasaisemman liikkeet. Nämä, en tiedä mitä purplehammeri on, mutta koukkaa tosi hienosti. Mutta just se, että se pallo ei ime öljyä, jolloin se kaikkihan jää siihen pinnalle ja se siirtää sitä tuossa radalla paljon enemmän. Ja radanhoito-olosuhteen muutos on usein paljon nopeampi. Kun taas sitten reaktiivipallon idea on vähän, että se pystyy koukkaamaan niin paljon, niin osaan sen öljy, mitä se pyörii, niin pitää mennä sinne pallon sisään, jolloin se pystyy kääntymään enemmän. Ja kovin suosituksikin nämä uudet
niin kuin mainitsit jo nimen, Purple Hammer, niin ne on tullut aika suosituksi. On, nämä kaksi jopa kätiset. Veteraaneissa. No joo, ja kaksi kätiset, tai yleensä ketkä heittää suurella pyörinnällä, niin se uretaanipallo tasoittaa sitä heittoa hirveästi, eli vauhdin ja irrotuksien muutoksia, niin ne ei näy niin dramaattisesti kuin jos heittäisi reaktiivipallolla, kun menee minne sattuu. Ja esimerkiksi Jesper Svensson, niin en mä kyllä oikeastaan ikinä näe hänen heittävän reaktiivilla, ja hänen pyörintämäärä, kun on ihan mieletön, niin ne pienetkin virheet näkyy siinä, että pallot menis mihin sattuu. Plus sitten, eihän Jesperillä ole mikään ongelma saada keiloja lähtemään osumista. Ja siinä taas Parker Bowen poikansa kanssa TV, tai kuvissa. Ja siinä vasemmalla puolella tämä Timo Palermaa meille viestitti, että hän on näitä Brunswickin pallotehtaan miehiä, jotka okei. Kun se on tavallaan vähän eri merkkiä, mitä itse työn puolesta niin kuin tiedän, niin en tunnistanut. Mutta. Joo, mutta hän on kilpailevan merkin miehiä. Joo, ja ihan luonnoista, että hän on täällä, koska Brunswickhan on tämän Ballmaster Openin sponsori ollut jo pitkään, ja virallinen nimihän on Brunswick Ballmaster Open. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että koska Kimhän sai mun mielestä valita, koska hän oli lohkon ykkönen, niin menikö se niin, että hän saisi kympin tuolle vasemmalle radalle vai miten? Ja niille katsoi. No niin, se menee. Joo. Koska nyt kun Jesper aloittaa vasemmaan, niin Kimhän heittää ykkösruudun oikeaan. Kyllä. Ja niille katsojille kertokoon, jotka vasta nyt kenties tulevat lähetykseen mukaan, se, että nämä keilaajat, jotka ovat finaaliin selviytyneet välierien kautta, niin tämä vihreäpaitainen Jesper Svensson välierässä kukisti Santtu Tahvanaisen ja sitten Kim Bolleby, Jesper Svenssonin seurakaveri sieltä Göteborgista. Hän voitti hetki sitten hallitsevan Ballmaster-voittajan Nicola Bongolinin. Ja sitä ennen oli pelattu sellainen 7-sarjan round robin kierros. Jokainen jokaista vastaan kahdessa lohkossa, ja siellä oli peräti 8 suomalaista mukana, mutta ainoastaan Santtu Tahvanainen selvisi tähän niin sanottuun TV-finaaliin. Näytti, että Jesper heitti vähän keskempää rataa kuin siinä ensimmäisessä ottelussa, 2-3 rimaa enemmän oikealta. Että onko sen verran radat muuttunut sitten? No se oli hyvä heitto, koska ei Kimillekään toi ollut todellakaan mikään mieluisa, ja jäi sopivasti vähän vajaaksi, niin siitä ei se 7 voinut jäädä. Ja tuossa spektokuvassa näette tuollaisen aika pitkän kaaren tuo Bollebyn pallo tekee. No joo, hän pelaa sitä niin takaa, että vaikka se on varmasti reaktiivi, joka voisi teoriassa olla vähän kulmikkaampi kuin tuo uretaani, mutta molemmat pelaa hyvin kaarevalla liikkeellä, erityyppisillä palloilla, mutta saman tyylistä kaarevaa liikettä. Ja sinne Bolleby taas tuon pikkurillin kääntää palloa vasten. Ja tästä yhdestä sarjasta tämä hommeli on kiinni. Mutta nyt sinne jää kyllä inhottava reikä. 1-5-7. 3-7-9, eli vajaa. Eikö, se onkin täällä joo, reunassa. Vajaa, mä katson ihan väärästä kulmasta. Onko rata muuttunut? Pystyykö Jesper esimerkiksi niillä kahdella harjoitusheitolla siinä vasemmalla radalla, ja Kimhän ei saanut harjoitella, niin kuin huomattiin, niin vaikuttamaan siihen, ja sitten hän heitti ylempää, ja nyt Kimin pallo meni vähän pitemmälle, ja jäi tuommoinen mahdottoman, tai ei käytännössä pysty paikkaamaan kuin hirmu tuurilla, eikä hän sitä mitenkään yritäkään, just vaan jotenkin pompata tuolla, joo. Mutta ei mitään, Jeppe, 12 pinnan johtoon jo. Ja selvästi meni pieleen, tai niin kuin liuku pitemmälle se heitto. En mä niin kuin nähnyt niin suurta heittovirhettä, mutta ei vaan pallo reagoinut enää siinä kriittisessä kohdassa ja puski läpi. Jesper Svensson siis on kertaalleen voittanut tämän turnauksen 2013, jolloin hän oli vasta 17-vuotias ja on edelleen tämän turnauksen nuorin voittaja. Pasi Uotila kärsi silloin niukan tappio. Hyvä vajaa osuma. Joskus olisi voinut jäädä jotain, mutta taskuun meni. Ja tämän alun kahden ruudun jälkeen niin ero toki on vasta 22, mutta mitä on nähty, niin aika isot on prosentit, että Jesper tämän harjaa. Jos Jesper Svensson voittaa tämän
kertaisen Bowlmaster-turnauksen, niin hänestä tulee Kimmo Lehtosen lisäksi toinen pelaaja, joka on voittanut 2 kertaa. 3 kertaa hän tämän turnauksen on voittanut. Tässä vieressä istuva Pasi Uotila sekä Simo Vähäkorpela ja Lasse Lintilä. Mika Koivuniemellä näitä voittoja on 4. Vähäkorpela pitää sitä ennätystä, että hän on ainut pelaaja, joka on voittanut peräkkäisinä vuosina. Kyllä. Silloin aika monta vuotta sitten. 80-luvun alussa. 83, no 84. Niin, taas lähti. Ja selvästi näkee, että Jesper kyllä luottaa tekemiseensä, että hän osuu taskuun. Ja sitten siinä on kyllä niin mieletön se pyörinnän määrä, niin vaikka uretaanillakin heitetään, niin tosi mahtavasti hän toi nelonen vei 7 tuolta seinän kautta. Jesper Svenssonkin joutui muutaman niin sanotusti lapun heittämään ennen kuin paikka loppukilpailuun selvisi. Koska se on toinen? Joo, niin varmaan. Ei tainnut olla enempää. Joo, mutta ei ole sitten mitenkään keikkunut näissä seuraavissa erissä, mitä on pelattunut kärkipäässä, mutta tämän viimeisen tämän päivän aikana hän on hilautunut niin, pikkuhiljaa. Koko ajan siinä selkeästi niin kuin mukana ja pikkuhiljaa, ja kun se rutiini ja taitotaso on niin korkealla, niin ei se ole mikään yllätys. Nyt Kim heitti kyllä hyvän heiton ja keilat liikkui niin kuin kuulukin, mutta eipä siinä paljon enää ole varaa antaa niin kuin siimaa Jesperille. 32 on kuitenkin ero jo. Saattaa olla, että tuo yksi tyhjäkin riittää. No kuvitellaan vaikka, että tässä, ja varmasti on vaikea mennä nyt heittää 30-selle, kun äsken tuli se 37-reikä. Jos ei tule kaatoa, niin seuraavan kerran, kun hän pääsee radalle, niin ero voi olla jo 50. Tuo Bollebyn habitus vaikuttaa siltä, että hän olisi vähän jopa nuorempi, mutta hän on muutaman vuoden Jesper Svenssonia vanhempi. Sopiva vajaa, mutta siinäkin oli nähtävissä, että se pallo vähän missaa jo sitä breikkiä, mikä edeltävässä sarjassa toimi hyvin. Sen verran kiipesi ja tuli just tommoseen osumaan, mistä itse asiassa aika usein tuleekin kaato, mutta se on niin kintaalla, että jäisi uudestaan se joku 37 siitä. Bollebyy muuten asuu vain parin sadan metrin päästä tuosta Partilleen hallista, missä hän harjoittelee. Niin, tai sitten siellä Bergamonissa. Oliko Oskukin asu lähellä? Joo, kyllä. Joo. Sekä Jesper Svensson, okay, kun kaikki edustavat samaa seuraa. Eli tässä käydään myös Bergamon seuran mestaruusottelu. Aika kovalla panoksella, kun voittaja ottaa 10 000. Ei vielä. Ei riitä tuo. Vähän oikasi ehkä vähän pyöritä enemmän toi heitto nytte. Ja sitten jäi tuommoinen kevyehkö 7, mutta niin kuin sanoin äsken, niin siinä on kuitenkin niin paljon sitä pyörintää, että se aina saa keilat liikkeelle ja sieltähän se Messengeri tuli, niin ei vaan nyt tällä kertaa ihan sopivaan kohtaan osunut. Mutta ei siinä jäämiehen ilme paljon, joka on värähtänyt, vaikka yksi keila sinne jäi. Joo, ehkä Jesperilläkin on joskus myös jäänyt 7, ettei se niin yllättävä ollut. Kyllä, kyllä. No, mutta pelin kannalta kiva, että tavallaan jäi ja sai äsken sen, niin se ei vielä ratkennut. Kun, eikö se EM-kisoissa oli se joku peli, kun oli pari vai mikä trio-peli, kun puolessa välissä oli jo homma selvä, niin se oli vähän tylsä TV-lähetys ja tylsä myös tietysti katsojien kannalta. Joo, se oli se välieräkamppailu, joo. Finaalihan oli vähän pisteinen. Joo. Ja tasoja jalhaiseksi. No se oli tosi hyvä irrotus ja sen näkikin siitä, että se pallo kääntyi tosi vahvasti. Ehkä oli jo vähän turhan paksu, ettei siinä olisi montaa milliä tarvinnut enemmän oikealla, niin olisi jäänyt jo 6, mutta heittona se oli niin kuin tosi hyvä. Aika vahvasti lyö tuohon ykköskeilaan, mutta ei just semmoista oikaisevaa efektiä, mitä edeltävässä heitos oikeamman puolen radalla oli, niin tossa ei todellakaan ollut, se jyräs loppuun asti. Ja sitten tähän vastaa Kim Bollebyy tällä vähän vaikeammalla radalla. No kyllä taskuun menee. Ja hienosti keilat lähti. No ei joku 11 enää ero. Olet sä aika mestari. Hyvä, että pallo ehti rataa pudota, kun sanoit, että taskuun meni. Joo, nyt jännästi muuten kääntynyt. 2 viimeistä on tällä oikeanpuolimaisella ollut just semmoisia. Sitten yhtäkkiä se, mikä oli edeltävässä pelissä, vasen rata hallussa,
ainoa mitä tapahtui, niin Jesper heitti kaksi harjoitusheittoa sinne. Mutta toi tavallaan kuvastaa sitä, miten nopeasti tänä päivänä toi rataolosuhde muuttuu. Ja jos vaikka yksinäänkin pääst heittämään yhden sarjan samaan radalla, niin saattaa helposti olla yli merkin verran, mitä pitää siirtyä, vaikka vaan itse heität. Ja nyt sitten mennään taas radalle 30. No se menee tuohon sopiva vajaaseen ja tuosta ne lähtee. Vähän siinä kuilun partaalla niin kuin eletään, että pieni moka, niin se voi mennä vajaaksi, mutta ei tuossa ei ole montaa heittoa jäljellä, niin ei siinä kauhean isoja juttuja voi tehdä. Ainoa mitä kannattaa tehdä, niin heittää hirmu hyvä heitto. Kun mainitsin hetki sitten, että kaikkiaan 8 suomalaispelaajaa oli mukana tuossa round robin vaiheessa ja niin heistä vain Santtu Tahvanainen selvisi tänne niin sanottuihin TV-finaaliin, niin pitää erityisesti mainita vasta 20-vuotias Leevi Saikkala, joka oli aika lähellä jopa sieltä A-lohkosta Bollebyn ja Svenssonin takaa nousta ihan tähän vaiheeseen asti. Taisi olla lohkovitonen. Joo, mutta erittäin rohkea hyvää peliä nuorelta GB-läiseltä. Taas nyt tuolla radalla, missä Jesperillä se edeltävä oli vähän semmoinen turha oikaiseva ja läts, niin pallo jatko kyllä niin kuin tuota nousua loppuun saakka. Että en tiedä, tehostiko vaan vähän irrotusta, mutta ei tullut todellakaan sitä oikaisua taaskaan. Hidastuksesta nähdään hienosti, miten tuo pallo edetessään patterin sisällä, miten se sotkee näitä keiloja ja sitä kautta tämmöisiä upeita kaatoja syntyy. No 11 pinnaa on nyt Jesperin johto ja meillä on kuitenkin ihan jännä peli käsillä, mikä oli ihan hauska, että toi Kimi sai ton pelin kulkemaan. Hänellä siis tuo 4 kaadon jono siinä, kun Svenssonilla on paikon jälkeen tupla. Se oli vähän suorempi linja, mutta taas siinä saattoi olla vähän enemmän vauhtia ja kaikkea, niin nyt se meni niin kuin taas semmoiseen osumakohtaan, mistä ei voi jäädä mitään. Että. No. Ja huomio edelleenkin siitä, että varsin pitkällä loivalla kaarella nämä pelaajat palloa eteenpäin vie. Ja kyllä tuo Jesperin tekeminen on sen näköistä, että en usko, että siinä nyt mitään katastrofeja loppu 3 ruutuunkaan käy, että Kimin on pakko kyllä pitää jalka kaasulla ja tehdä 2 kaatoa tässä. Niin hänellä on Svenssonilla vain yksi kevyt irrotus ja sen seurauksena 6-10 olisi voinut jäädä vaikka mitä, mutta. Joo. Eli Svenssonilla vain yksi paikko. Kyllä. Ja jos tekee kaikki loput kaatoja, niin 279 on mahdollinen. Kyllä, ja nyt kun Kimillä katkesi toi jono, se on 23 pinnaa, on ero. Ja eikä ruutuja enää kuin 3 jäljellä. Ja miten vakuuttavaa on Jesperin tekeminen ollut, niin ehkä nyt taas voidaan sanoa, että Bollebyn prosentit kyllä laski aika huomattavasti ton ruudun seurauksena. Ihan pakko kaato tää. Kuten tuosta pöytäkirjasta nähdään, siellä on se yksi tyhjä ja sitten toi paikko 7 ruudussa. No nyt sai tuolla vasemmalla radalla. En tiedä, tekikö jotain muutosta, oliko parempi irrotus vai mikä. Mutta nyt sai pallon hidastumaan aikaisemmin ja koukkaamaan hyvin sinne taskuun. Se vaan, että oliko liian myöhäistä, koska tässä jos Jeppe heittää 2 kaatoa, niin se alkaa olemaan kyllä. On vielä teoria, että sitten viimeisen ruudun tyhjä, jos Kim heittäisi loput, mutta alkaa olemaan aika lailla ratkaisupaikka, jos Jesper tekee. Ilmekään ei kasvolla värähdä, kun Jesper Svensson lähtee liikkeelle. Meni! Oli vähän suora, eikä tosiaan jatkanut samalla lailla, mutta no, en mä nyt tiedä, voiko sitä säkäkaadoksi sanoa, mutta
olisi voinut myös jäädä kyllä. Neloskeila kurkkaa tuolta rännistä. Ja vielä tänne päin. Joo, se tulee vielä niin sanotusti syliin tuo keila. Hauskoja, erittäin hauskoja keilan kaatumisia. Tässä on muutama tosiaan tässäkin finaalissa nähty. Nämähän on yhtä jäyhiä kuin snooker-pelaajat, jotka ei anna kyllä tunteidensa juuri näkyä tuolla istuessaan niin ja odottaessaan omaa vuoroaan. Siinä lajissa ei taida oikein kuulu etikettiinkään semmoinen kauhean riehuminen, mutta jenkkitourilla taas ne oikein kehottaa varmaan pelaajia tuuletta. No niin, se oli kyllä niin huikea heitto toi, siinä ei ollut mitään vikaa ja 43, melkein sanoisin jo, että käy Jesper hakee pokaali. Toki jos Kim heittää loput, niin silloin ei kestä tyhjää, mutta se tarkoittaa, että Kimin pitää nyt saada 3 kaatoa ja mieluummin sillä ylimääräiselläkin vähintään 9. Ja näin on sittenkin Bollebue jo 9 ruudussa. Se oli hyvä. Joo, erittäin. Piti vielä teoria olemassa. Ja noi on itse asiassa henkisesti tommonen, että jos nyt kuvitellaan, että Kim heittäisi niin kuin tuon kymppiruudun umpeen ja Jesperiltä vaaditaan ehjää voittoon. No 9 viivalla tulisi tasapeli, mutta ehjää voittoon, niin sen ehjän tekeminen vaihtoehtoisesti taas siihen, että sun pitää tehdä kaato, niin se voi olla henkisesti vaikeampaa. Näin Bollebue kymppiruudussa jo. No, se on ihan sama, jäikö molemmat. Yksikin olisi riittänyt jää, niin Jesper Svensson on voittanut. Nähtiinhän se tässäkin finaalissa se keilaajan kauhureikä, joka on 70, lähes mahdoton paikattava. Toki niitäkin on paikattu, mutta aika harvoin. Ja varsinkin on, joo, tämä vielä tämä talissa, tämä pystytin malli, niin kun toi takamatto jos sieltä alhaalta kiinni, niin ne keilat kuoleentuu sinne niin kuin kuuluukin, niin näissä on vielä vaikeampi paikata kuin sitten eri merkkisillä pystyttimillä. Näin Jesper Svensson voittaa uransa toisen Ballmaster-turnauksen. Edellisestä kyllä on se yli 10 vuotta aikaa, 2013. Svensson voitti sen ja voittaa nyt myös 10 000 euroa Kim Bollebuelle, 6 000 euroa. Ja sitten 4 tonnia kuittaavat Nicola Bongolini ja Santtu Tahvanainen. Ja sitten nuo seuraavat ovat 2500 euron sekkejä ja siitä sitten alaspäin, eli kaikki finaaliin selviytyneet palkitaan, eli 48 kuittaa 500 euroa, että sullakin tulee ihan mukava raha tuolta, sähän selvisit jo tälle. Tälle toiselle päivälle sai sitten 600 euroa. No niin, se oli hyvä. Hyvä, mutta varmasti ehkä onnellisin mies tällä hetkellä täällä Talinkeilahallissa on Jesper Svensson, joka voittaa Ballmaster-turnauksen, joka on järjestyksessä 53. Ja tosiaan, jos voitti 17-vuotiaana, niin voittaa sitten myös 27-vuotiaana. No näin on, näin on. Ja tämä Bergamonin mestaruusottelu päättyy sitten tosiaan Svenssonin voittoon ja Bollebue taipui kakkoseksi. Saa sieltä onnittelut Parker Boone kolmoselta, jolla nyt näitä voittoja on vain 1 täältä. Mutta joo, ei ohittanut vielä Pasi sinua, kun sulla on niitä 3 voittoa. No voi olla, että ohittaa, koska mä en ainakaan voita enää. Mutta toi Bollebue itse asiassa heitti tämän loppuottelusarjan aika hyvin. Se, että se vasen rata meni 3-7-2, mutta keräsi siitä itsensä ja pelasi hyvän sarjan, kun tulihan siitä silti 210, mutta se vika oli se 70. Olisi voinut tulla vaikka mikä sarja. Jesper vaan oli tänään niin hyvä. Joo. Tai tässä sarjassa ainakin. No siinä, ja tietysti on se tänäänkin varmaan ollut hyvä, kun se voitti. Keilan liiton entinen toiminnanjohtaja Pekka Korppi, joka sai ilmeisesti onnitella silloin 10 vuotta sittenkin
Jesper Svenssonia, niin sai myös nyt hetkisen kuluttua näiden hienojen heittojen myötä voittajahaastatteluun. Svensson, congratulations, you win here. Last time you win 10 years ago, what do you remember about that? I remember that it was one of the hardest tournaments to win, so to be able to do it again 10 years later feels amazing. You know, I've been bowling pretty well in this bowling center before, so it feels very good to finally be able to win again. Today, am I wrong if I tell you that you have a pretty good vibes today? Yeah, I mean, I've just been trying to stay in the moment and bowl good, you know, and you need a little bit of luck, like I had in this last match. I had a late trip on the seven pin, but you need those type of breaks to go your way to be able to win, because there's so many good bowlers here. So, yeah, I'm just super happy and humbled that it was my turn today. Your total points 267 on the final. Are you happy about it? Yeah, of course. I know that 267 is a very hard score to beat, and you know, Kim bowled very well, and he has been bowling fantastic the last few weeks too. So I knew it was going to be a very tough match, and he was a little bit unfortunate with that 7-10 in the 10th frame. Yeah, I mean, I just bowled a good game, and you know, tried my best. How much this tournament win gives you rest of the year? I mean, it's amazing. It's one of the most, you know, the hardest tournaments in Europe, one of the biggest and one of the most prestigious. It's been around for so many years and always a great playing field. So, you know, it's big, and it's a big boost for me, confidence-wise, to know that I can beat anybody now, and now I'm just ready to go to the US and bowl on the professional tour. Okay, thank you very much. Thank you. Niin, jos tuosta Jesperiä vähän suomennetaan, niin oli tietysti tyytyväinen, heitti 267 ja kehu Kimiä, että on kova vastus, se on ollut hyvä viime aikoina. Totesi, että oli vähän huono tuuri Kimillä, kun jäi se 70, mutta sillä ei ollut väliä, jäikö 201, koska se olisi ratkaissut peli. Että Jesperin esitys oli hyvä. Niin, ja se vielä, että kyllä se oli hänelle melkoinen yllätys, se ensimmäinen voitto. No ehkä, en tiedä. 17-vuotiaana. Mutta nyt palkintojen jakoon tässä voittajakaksikko. Mutta ensin nuo nelossijat, jotka ensin Nicola Pongolini, 4 000 sekki, ja sitten hänen viereensä, sieltä tulee tässä Pongolini, ja sitten hänen viereensä Santtu Tahvanainen. Parhaana suomalaisena tässä tämänkertaisessa turnauksessa hänellekin tuo 4 000 euron. Se on varmasti hyvää matkarahaa sinne Yhdysvaltoihin. Se on hyvää rahaa, tekee sillä mitä tahansa, kun se on 4 000. Joo. Ja sitten kakkonen tänä vuonna Kim Bolleby, Ruotsi ja Göteborg. Hänelle 6 000 euroa. Ja voittaja. The winner of the Brunswick Master Open 2023, Jesper Svensson. Jesper Svensson, Ruotsi ja Göteborg, 27-vuotiaalle Icemanille
uran toinen Ballmaster voitto ja nyt voittosekki ja komea pokaali peräti 10 000 euroa. Ja näin tässä iloinen voittajajoukko, vaikka tietysti se välierätappio aina hiukan kirpaseekin, mutta kyllähän tollainen rahasumma kuitenkin tästä uurastuksesta on ihan hyvä, niin, hyvä varmaan, päiväpalkka. Varmaan siinä jonkun verran niin kuin sitten jossain vaiheessa, että hitsi kun heitti sinne tai teki tätä, ettei voittanut, kun tänne asti on päässyt, niin silloin saat aina kahden sarjan päässä niin kuin tuosta viiristä seinälle, mutta tosiaan Jesperi heitti loppuottelun niin hyvin, että en mä usko, että Kim on kauhean pahoillaan. Ihan muutama sana tästä finaalitapahtumasta, Pasi Uotila. No, tänään oli just kiva, niin kuin todettiin jo, että oli ihmisiä enemmän kuin kesän EM-kisoissa. Tietysti ajankohta oli vähän huono, kun se oli kesäkuussa, niin oli vähän vähemmän yleisöä. Mutta ainakin me ollaan tosiaan tässä selostuskopin puolella, mutta ihan hyvä fiilis näyttäisi olevan tuolla hallin puolella. Ja kiva tapahtumahan tämä oli. Näin. Kiitoksia Pasi Uotila kommenteista. Kiitoksia katsojat seurasta. Ballmaster-turnaus on tällä erää käyty. Seuraava hieno turnaus täällä Talissa nähdään sitten elokuun puolessa välissä. Eli oikein leppoisaa sunnuntai-illan jatkoa teille kaikille katsojille ja keilailu terveisiin.